Hei taas, tässä on Suomi-log. Jos te ihmettele millä mä pystyn ihmettelette, sori, millä mä pystyn kuvaan Screencastia, niin tossa alakulmassa näette Mobicen. Sun pitää yhdistää se pleikkaan tai tietokoneeseen, mä tein se pleikalla USBn kautta. Ja sen mä laitan yhden tiedosto. Tätä ei tarvii ruutata, tää on S4 suoraan. Tää oli vaan tällainen ilmoitusvideo. Että kannattaa varmistaa, että onko teillä Mobice. Ja sitten paineta noin. Olette yhdistänyt se pleikkaa tai tietokoneeseen USBn kautta. Siinä ei tarvitse mitään muuta pleikalla. Sitten sä painat tosta Mobice. Ja sitten siihen tulee sellainen niinku juttu, jossa on sellainen lata Google Playstä yksi niinku sovellus tuohon Mobiceniin. Sen jälkeen sä pystyt kuvaamaan sillä videolla. Tää oli vaan tällainen ilmoitusvideo. Nyt mä lopetan. Se oli minä taas jälleen kerran. Moro.